Mä oon muuttanut elämässäni kymmeniä kertoja ja se vaatii joka kerta järkyttävän soittorumban, kaupoissa ravaamisen, onko banaanilaatikoita, onko ynnä muuta ja sukulaisten täyden riivaamisen. Tällä kertaa riitti vain yksi puhelu, nimittäin Flytolle. Sitä kautta järjestyi ensin muuttolaatikot meille, sen jälkeen pakattiin tossa vajaa päivä. Suurena etuna tämän helppouden lisäksi on ajankäyttö, nimittäin aikaisemmin kun olen itsekseen muutellut, niin aikaa on mennyt päiviä, vähintään se kuitenkin 10–12 tuntia. Nyt kun ammattilaiset on ruorissa, niin se on noin 3–4 tunnin väliin. Miten mä päädyin Flytoon oli se, että ensin tuli mainoksia hyvin paljon Instagram-feedille, jonka jälkeen sitten kävin katsomaan Google-arvostelut ja 4,9/5 tähteä, niin ei ollut väärässä. Muuttomiehet on rentoja äijä, täällä on mukavaa olla keskellä muuttoa, ei jännitä, voi kysellä mitä ikinä tuleekaan mieleen.